Marko Kiprusa, mitäs mieltä pelistä? No joo, jollain lailla sekava, mutta varmaan katsojille ihan kiva, että tapahtumia oli paljon. Ja oikeastaan kaikki tuomareista lähti oli aika sekaisin, niin kuin me pelaajatkin. Miltä se tuntuu sitten nyt kakkosdivarissa, niin tekisikö mieli koko ajan auttaa ja neuvoa vai miten teillä on nyt tuo työjako sitten? En mä lähde ketään siltä vaan neuvomaan, että jos joku kysyy ja haluaa mun mielipiteen, niin kyllä mä en sano, mutta ei se mun tehtävä oikein tarvita neuvomaan. Niin justi. No nyt kuitenkin tuli voitto, mutta vähän jäi kyllä itselläkin katsojana, maksavana katsojana kaivelemaan, että enemmän vähän kiekollisia tekoja, niin olisiko jotain pieniä vihjeitä nyt näille kavereille antaa sitten, jos me kysytään heidän puolesta, että ihan lyhyesti. Ei mitään, vähän malttia ja ehkä jopa piirun verran vauhtia pois ja pää ylös ja katselee, mitä siellä kentällä tapahtuu, niin voi tulla parempia ratkaisuja. Tuo on kyllä ihan totta, mutta kiitos sulle, heitä lyhyesti, niin pääset sitten suihkuun ja toivotaan hyviä pelejä sulle. Joo, kiitos. No niin, Kuusamon jaahallista täällä hetki. On peli päättynyt ja nyt pitäisi vähän vetää yhteen, mutta kuten Marko tuossa aikaisemmin sanoi, kokeneempana ja vähän enemmän peliä nähneenä miehenä, että aikamoista menoa oli, että sekaavaa sekoilua. Pakalla pitäisi kuitenkin neljällä ketjulla vetää ihan eri malliin. Tuossa oli Oulun kavereilla 5 vaihtomiestä, ei huoltajaa, ei valmentajaa. Reenipaidalla tullaan Oulusta vähän höntsää ja yhden maalin päähän pääsivät ja epäonnistunut rankkari. Et täytyy kyllä ehkä hieman kyseenalaistaa pallokarhujen ihan tätä pelillistä osaamista. Eli nyt vaan 8 yksilösuoritusta voisi melkein sanoa, oli parempi kuin Oulun joukkue. Ehkä kiekollinen peli mun mielestä petrattavaa ihan hirveästi. Kiitos.